1, 2, aja. Lähtö hyväksytään ja matkassa ovat 1 Niemenpellon Jämäkkä, Melissa Koskela 2 Korpikulman Salama Anni Viskari, Anni on siirtymässä kärkipaikalle. Matkassa myöskin 3 Foxtrot V, Anni Laurinen, Elia ja Kintta van der Bosrand, Emmi Salojensaari, hyvin tulee myöskin eteenpäin. Numerolla 5 kilpailussa mukana Aarteen Sankaritaara Karla Koivisto, numerolla 6 puolestaan Golden Picasso, Iisa Laasanen myöskin etukaaretta kohti. Oikeinkin mukavasti 7 koruskeikko Maans, Josefiina Huntasalo ohjastaa tätä ponia. Ja pitkältä takamatkalta lähti sitten numero 8 Specifics Magic ja Jaro Hankavuori pyrkii myöskin tavoittelemaan sitten näitä edellä meneviä poneja. Kärkipaikalla tilanne taitaa olla muuttumaton, kun hetken kuluttua ensimmäinen etusuora. Ja mennään ensimmäistä kertaa takasuoralle ja mennään myöskin samalla viimeistä kertaa. Ja kärkipaikalla on tällä hetkellä numero 4 Jakinta van der Postrand, kyllä näin on. Tuosta rataa pitkin puolestaan sitten tulee numero 3 Foxtrot V, sisäpuolella on 2 Korpikulman Salama. Siinä on kärkikolmikko ensimmäiseen kilpailutapahtumaan A-kategorian ponilähtöön, Jates Rent lähtö kyseessä. Niemenpellon Jämäkkä Melissa Koskela myöskin pyrkii kärkikuvioihin mukaan. Hyvin tulee takaa numero 7 koruskeikko Maansa, mutta matkaa on vielä kärkipaikalle. Laukko numero 2 Korpikulman Salama, avauspuolikas täyttämässä hetki kuluttua. Takajoukossa vielä viihtyvät sitten Specifics Magic ja Golden Picasso, mutta sieltä tullaan. Ensimmäinen avauspuolikas mentiin aikaan, no se mentiin mukaviin aikaan sitten 2.54.5. 2.54.5 oli avauspuolikas, ollaan viimeisellä puolikkaalla puolestaan ja kärkipaikalla taitaa tilanne olla sama vielä toistaiseksi. Numero 4 Jakinta van der Bosrand pitää kärkipaikkaa hallinnassaan, mutta kyllä siinä vauhtia vaatii tällä hetkellä jo numero 3 Foxtrot V ja sitten 2 Korpikulman Salama on kolmospaikalla, kun loppukarteessa ollaan. Katsellaan sitten muita poneja, tilanne siellä tiivistyy koko ajan. Siellä on sisällä edelleenkin numero 1 Niemenpellon Jämäkkä, mutta ulkopuolelle tulee vauhdilla sieltä numero 5 Aarteen Sankaritaari ja heittääkö siellä vielä 3-4-4 numero 7 koruskeikko Maans? Kyllä heittää, näin on tilanne. Siellä on sitten Golden Picasso ja Specifics Magic ja loppukarteessa myöskin tulossa loppusuoralle ja mielenkiintoinen kamppailu nähdään heti tähän ensimmäiseen kilpailutapahtumaan A-kategorian ponilähtöön. Miten käy? Jakinta van den Bosrand, Emmi Salojensaari, Foxtrot V, Anni Laurinen kärkiparina. 2 Korpikulman Salama, Anni Viskari siellä sisällä edelleenkin. Ja ulkoa lopettelee hyvin tuo koruskeikko Maans, nyt tällä hetkellä kun sitä laukkaili numero 5 Aarteen Sankaritaari kärkikamppailusta pois. Maalipallo lähestyy hetken kuluttua tähän Jates Rent lähtöön ja tiukkaa on Foxtrot V ja Kintta van der Bosrand ja 7 koruskeikko Maans. Siinä on kärkikolmikko Korpikulman Salama neljäntenä. Maalipallo lähestyy ja tiukkaa on. Nyt mennään maalipallon kuviin numero 3 osalta, numero 7 oli maalipallolla 3. Menikö kamera?